Joo, siellä on VK-storeissa nyt niin tämmönen ilmoitus pikkunen, niin VK-viikon, eli sunnuntaihin asti kaikista verkkokaupan tuotteista miinus 20%, paitsi LUP-tuotteista, ja ei koske tarjoustuotteita, LUP-tuotteita tai vekkuliivieheitä, mutta kaikista muista. Ja sieltä kannattaa nyt katella, ja sittenhän on elokuun loppuun asti ilmaiset toimituskulutti, että sieltä kannattaa esimerkiksi sitä Kaiku luottamia katsoa, että sieltä löytyy viistokaiustakin, niin humminpörillä, niin 800 on tuo viistoversio. Se on normaalisti yli tonni. Ja sitten löytyy ihan tästä seiskasta, niin ilman viistoa, se on 594. Siinäkin on miinus 15%, eli ja tuossakin Helix Vitoinen vaikka, niin vaikka nyt jos aloittelee tuota täsmäjikkaasta, niin 278. Eli tuollekin voi aloitella ihan täsmäjikkaaksen tällä Helix Vitosella, ja tuota pilikinnässä pystyy käyttämään ihan sammo pilikkianturin vaan hommaa sitten. Mutta sieltä kannattaa tutkia näitä kaikkia tarjouksia, ja tosiaan ilmaiset toimituskulut ja nämä niin. Ja miinus 20 pinnaa. Sunnuntaihin asti on se miinus 20 pinnaa. Mutta ei mitään, tämmönen pikku pieni ilmoitus, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.